No niin, eilen illalla purettiin Pemarista sisustaa helvettiin ja nyt sinne pitäisi ruveta vetämään kaiutinpiuhoja ja kaiuttimet paikalleen ja sinne tulee jotain, no en mä tiedä onko nyt erikoista, mutta ei nyt varmaan ihan tyypillisintä Pemarin kaiutin osastoa, paitsi persaluspasta, niin tietysti on ne samat aisonikit kuin kaikilla muillakin. Voiko se kertoa, mikä on nyt tässä niinku, mitä sä oot tekemään? No ei mua nyt oikeastaan huvita kiinnostu kertoa yhtään mitään kellekään. No tästähän tuli helppo päiväsi. Niin Joni siis tekee DSP-herätepiuhaa. Vittu, onko säkään kerrot kellekään, mitä mä teen? Saatana. No ei, huumorivitsijuttuja vain tässä. Joo, siis meillä oli ongelma, mistä me saadaan herätä tälle. Ja mä ajateltiin, että me otetaan taikaluukun tuolta tupakin sytyttimeltä, koska se on hyvä paikka. Mut me ei saatu sitä sammua. Se kesti jumalattoman kauan. Ja koska mä en jaksa ruveta selvittää ja googlaan, että millä logiikalla sieltä loppuu se virran tulee, että onko se aika katkaistu vai onko se silleen, että sinne tulee aina virta niin kauan, kunnes akussa akujännite menee jonkun tietyn tason alle ja sitten se toteaa, että nyt katkotaan, koska nämä pemarithan vittu kliksuttelee sammuttamisen jälkeen seuraavan 2 päivää kaikkia tietokoneita päälle pois. Mä en jaksa sitä ruveta selvittämään, enkä tutkiin. Todennäköisesti sieltä voisi ottaa, mutta turhaan mä sitä ihmettelen, koska siis me saadaan tää herätettyä kaiutin tasosellakin. Ja nyt mä otan tästä vaan, koska mä huomasin, että tuohon mätsiin riittää vaan toinen. Ei se tarvitse niinku kaiuttimesta molempia sisään. Ne riittää ihan vaan, että toinen piuha on kiinni. Niin, mä nyt vedän täältä mankalta tuleva miinuskaapeli. Siis kaiutin kaapeli, miinuskaapeli. Kaiutin tasoinen ja mä vetelen sen tonne takaluukkuun ja se herää siitä se mätsi sitten. Koska siis tähän autoon me ei oteta kaiutin tasosta signaalia sisään laisinkaan. Mä periaatteessa voitais ottaa etukaiuttimien signaali tonne despille. Se ei olisi mikään ongelma, kun ne on tossa ne. Mut me ei tehdä sillä mitään. Me striimataan suoraan siihen despiin ja ei mitään helkkari radioa koskaan tulla kuuntelemaan. Ja koska takakaiuttimet jää radiolle, me tehdään semmonen ovela veto, että kun jos me kuunnellaan despin kautta Bluetoothilla, ja jos meillä olisi kaikki kaiuttimet despis, niin silloinhan meillä ei parkkitutkat eikä mitkään toimi, koska ei se, mihin se piippaa, kun se despi on varannut itselleen sen Bluetoothin kautta. Mutta me jätetään takakaiuttimet kytkemättä despiin, koska no, tässä nyt pyritään jonkinlaiseen äänen laatuun, niin takakaiuttimet vaan pilaa sen. Periaatteessa niistä nyt olisi voinut, jos olisi halunnut kikkailla, niin keskiääneen vähän lisää tenkuu, mutta siellä on vakiokaiuttimet, ne saa jäädä sinne. Niin takakaiuttimet sit saa toimia meidän parkkitutkina. Tulet pakin päälle, niin takakaiuttimet rupeaa sanomaan. Nelituumaisten ovien keskiääni kaiuttimien piuhoitus. Otamme piuhaa, laitamme sen tuonne. Mä nyt kelaan ton takaisin tänne, kun mä haluan näyttää tän. Tän voi tehdä myös katsokaas pojat ja tytöt ja kaikki pojat ja tytöt. Niin tän voi tehdä myös niinku tälleen helposti, jos sä haluat vetää täältä takaluukusta kaiutin piuhelia. Ja hetki. Täällä on tällainen hyvä monttu, sä voit heittää tän kaiutin kelan tänne. Noin. Ja koska me suunnilleen tuolta tullaan vetäänkin se piuha, niin sit sä voit mitata sen tälleen sopivaksi tänne näin. Silleen, että sä... Ai niin, ei tässä tarvitse kulkea etuoven kautta. Tässä olisi vitu reikä. Ja sit sä voit vaan tälleen vetää sitä, se pyörii se rulla siellä näin. Eli siis näin niinku yksinkertaisuudessaan, niin me käytetään, kun tässä hinnat alkaen karvalakkimallissa, niin nämä kaiutinpiuhat, niin ne on tehty niin, että sieltä tulee mankalta etukaiuttimelle, niin ne tulee tähän persaluspassolle, mikä on siis 6,5-tuumainen näissä. Ja siihen tulee molemmat johdot ja ne vaan haarautuu siitä liittimestä sitten ne ovien kaiuttimelle. Diskanttejahan tässä ei ollenkaan. Ja koska tää oven liitin on tosiaan se on ihan perseestä, niin me ei jaksata vetää sinne uusia piuhoja. Niin me käytetään näitä täältä lähteviä
etukaiuttimien piuhoja, niin me käytetään näitä niin kuin hyväksi. Me kytketään vaan näihin kiinni tuolta vahvistimelta tulevat piuhat. Ja tuohon pitää tehdä reikä. Tässä meidän uudessa jälkiasenteisessa kaiuttimessa. Täällä on nämä liitokset on täällä toisella puolella. Ne jää tonne noin. Ne jää tuonne. Niin meillä on ongelma, kun tää piuha on tällä puolella ja liittimet on tuolla puolella. Noin. Ollaan jo siihen vaiheeseen päästi hommassa, että Sami rupesi kiinnittää tuolla kaiuttimia, tai siis soviterengasta, ja sitten kiinnitetään kaiutinta. Mitkäs kaiuttimet sulle nyt tuli? Tulee tällaiset PHD Audion nelituumaiset. Keskiääni ja sitten diskantti on taas PHD Audio. Taisiko näette malli olla CF. PHD. Se on oikein hyvän näköinen kaiutin siitä. Harmi, että se jää tuonne ovipahvin sisään piiloon. Se on kyllä totta. Ottaa johtaja vähän ulospäin, ettei jää tuonne ikkunan väliin sitten, kun sitä joutuu availe. Niin, ei käy mitään mielessä. Tapahtui niin sanottu höpsis ja puhelin lensi helvettiin. Sitä olin sanomassa, että nyt ollaan siinä tilanteessa, että minulla on mikrofoni, Samilla on mikrofoni ja Jonilla ei, joten voidaan keskittyä tekemiseen. Niin, kerrankin näin päin. Tässä on melkein monen kymmenen vuoden aggressio nyt purussa. Että niin kuin joku BMW-insinieri, tuus nyt tänne sen kameran kanssa, saat tämän kuviin, saatana. Joku BMW-insinieri on keksinyt, että tässä on tällainen. Ja se on eri puolella kuin täällä tää reikä, niin tää ei niinku sovi tänne. Ja se on muuten täydellinen, mutta siinä on toi yksi ylimääräinen tommonen. Niin se pitää leikata veke, että me saadaan tää tänne sopii. Näissä kun ei oo tässä halvimmassa setissä, niin näillä ei ole ruuvikiinnitystä ollenkaan, kun ne on liimattu ne alkuperäiset. Mä nyt pohdin, että millä mä nyt sit kiinnittelen nää tälle. Näissähän on nää klipsuk kyllä tää niinku, että tätä putua, mutta Nyt etsit porassien passon. Oho. No oho. Ei kummosesti. Ei nää oo kauhean paksu tää muovi näköjään. Mä ajattelin, että tää on paljon paksu. Tästä tuolta se kiinni, niin ehkä vähän keskittyykin samalla. Niin, muistakaa, supparin pitää antaa keskittyä ihan rauhassa. No on siellä ainakin parempi keskittymiskyky kuin sinulla. Pääs kiinni käypä. En taas kysynyt sulta mit. No niin, tässä itekin vähän tekee jotain. Ai helvetti! Koi terävä ruuvi siellä. Nyt vuotaa verta ruuvista. Terävät ruuvit Joni oot laittanut tonne ku. Niin ja tiedättekö katsojat, minkä takia tätä kääpyä ei yleensä anneta tehdä mitään? Se särkee itteensä saman tien, kun sillä antaa vähänkään jotain työkalua. Niin, ja nyt mä joudun lähteä tämän jollain suojaamaan, että mä sotken tota autoa. Tää on ihan samanlaista kuin Joni kanssa töitä tekis. Mä aina joutuu ite tekemään. Ai sä otit nyt homman haltuun. Ei oo. Onks sähköteippi missä? Päivän ensimmäinen homma, mihin mä millään tavalla osallistuin. Mä kerkeen sitä tekemään noin minuutin. Sen mä tiedän, mutta sanotaan näin, että tällä paketilla niin kyllä musta ainakin lääkintämies tuli.
Näin hyvän paketin osasin tehdä. Kun taas se nähdään, ei pitäisi yrittää auttaa vittu mitenkään, kun heti niin. Nyt kuvaa sen kameraita. Meinaisikö käydä niin sanottu höpsis? Meinaisi käydä perinteinen. Kaukosäädin meinas taas unohtua. Tohon se puuhataan kiinni ja that's vitun it. Sit vaan kopioidaan se toiselle puolelle. Niin, ja tässä nyt tää viimeinen ongelma enää ratkaistavana, miten tää diskanttipodi sinne pistetään. Kuitenkin haluaisi jonkinlaisen suuntauksen tohon kuskille päin, mutta todettiin nyt, että se nyt osuu sit tohon vähän se ääni ja se on voi mitä sitten, tuskin se nyt. Mä oon aivan paskassa. Aivan musti vittu. Mä oon paskasilla käsillä räplätty näitä. No ei kai, siitä kaiutin johdot läpi menee. Melkein niinku diskantit saa tökätä niihin ja sit jos niitä haluaa vähän putsata, niin... Mitä helvettiä? Nyt niinku sen verran nyt kysyn, varmaan hyvät kaiuttimet ehkä, mutta... Miten tää on tarkoitus laittaa tänne diskanttipodiin paikalleen tää kaiutin? Ei siinä oikeastaan ole mitään muuta kuin, että lyödään noi diskantit tonne, no tai noin aapilarit tonne paikalle ja kytketään noin diskanttien johdot kiinni ja sit vaan takaluukkuu sen verran kasaan, että saadaan toi despi sinne suunnilleen paikalle ja muut kuin ääntä pihalle. Joka hetken aikaa E82 sydämeen yhdistä nyt tämä puhelin. Vaikka ei tänny E82 olekaan. Laite on E82 sydän. Näin ja sit vola kiinni. Soiks se? Tonne ainakin tulee ihan keskiin. Tonne tulee diskantti. Ja siellä on sama. Keskiääni toistaa keskiääni soundia. Diskantti soittaa diskantti soundia. Ainakin siltä kuulostaa. No lyödään kone kiinni ja katsotaan mitä se sanoo säätyyn. No, se soi. Nyt kaiuttimet soi. Noni! Se soi! Vihdoin! Nyt kello on 12. Monelta menikin tultiin. Me tultiin kahden jälkeen. Joo, joskus kahden aikaan kai tästä tultiin. Niin on nyt 10 tuntia revittu tätä paskaa kasaan ja nyt se soi. Eikä ollut edes juuri mitään ongelmia. Lainattiin vaan tosta suoraan noin läpivienit oviin ja tolleen. Niin meni aika helposti, kun ei tarvinnut tehdä ovien läpivientejä eikä mitään tommosia. Sen kun heiti piuhat paikalleen. Nyt sit tois vaan helvetillinen kasaaminen se takaisin läjää, mutta sitä ei kyllä tänään enää tehdä. Nyt alkaa ihmistä väsyttää. No, tää hifistely tällaista. Yötä myöten täällä painetaan perkele niska limasta vaan sen takia, että saa pari satana kaiutinta soimaan. On mäkin, tai olla mekin, kaikki kolme ihan hulluja ihmisiä. Mutta me olemme onnellisia. Se on virroissa! Jipii! Ja sieltä kuuluu äänikin. Se on ihan hyvä soundi, sieltä kuulostaa kaikki PHD-audiotkin tossa nyt tolleen nopeasti testattuna, että ei
paha se nyt on tähän takaluuhun viereen sanoa tästä, että onko ne hyvääniset vai ei, mutta kyllä niistä ainakin ääni kuuluu, eikä ne särkenyt tai mitään semmoista ihmeellistä pitänyt mitään outoja ääniä. Nyt heitettiin sinne sellaiset perssäädöt vaan, että en ainakaan riko itteensä, niin täytyy sitten kun saadaan tuo sisusta kassaan, niin sitten täytyy katsella noita säätöjä tarkemmin, että mihin se lyödään, mutta se on sitten sen ajan murhe. Nyt se toimii ja nyt sillä voi kuunnella musiikkia. Hyvä se on. Taas kerran tehtiin jotain oikein. Eli päivitettiin paskapemari nykypäivän tasolla. Lyömällä sinne DSP. Hyväkää tekin. Suosittelen. DSP:t on kivoja. Tykkää ja seuraa ja jaa. Ja. Mutta älä ihan kaikille jaa kuitenkaan. Siitä tulee tippuri.